on saatu ihan vähän laadukkaampaakin vitsiä, mitä me ollaan Miskakaan tässä nyt jauhettu vähän yli tunti. Niin Jari Salmi, legendaarinen pulkkinen sarja, et ties missä olet ollut. Päivää. Hyvää päivää. Ja joo, tervetuloa. Kiitos. Sä oot ilmeisen kiireinen mies, kun vilkuilet koko ajan kelloa siinä, kun tulit tänne sisään. Niin mikä kuuluu sun niin kuin nykypäivää? No, ei mä tiedä. Se on vaan semmoinen show-meininki, että niin, hieno kello, niin pakko olla koko ajan niin vähän actionia. Eli sä oot niin kuin näyttelijä hommissa? Joo, koko ajan. Koko ajan. Nyt tekin pitää näytellä täällä meillä. Niin, kyllä. Ihan normaali. Mä aika paljon kirjoittelen kotona ja sitten pulkkinen live-hommaa ja sitten tällaisia pieniä radiojuttuja ja muuta sitten tuonne Yleisradioon ja tämmöistä. Niin ihan semmoista perusnäyttelijätyötä, että eipä siinä juuri mitään show-hommaa ole. Raskasta puurtamista. Toivoo, että jutut menee läpi ja niin. Sellaista se on. Se on niin sanot nyt pulkkinen live-rundilla ja me juteltiin tuossa aikaisemmin Children of Bodomin keikkaraiderista. Niin millainen on pulkkisen keikkaraideri? Mitä löytyy Backstagelta? Siis pulkkisen. No en mä tiedä, pulkkinen livessä, niin, mitähän sieltä löytyy. Kyllä se vesilinjalla aika pitkälle on, että kyllä siinä saa hikoilla. Kyllä se vesi riittää. Sitten sen jälkeen otetaan kyllä muutama sammio olutta. Okei, no tämä kaikki on kumminkin lähtenyt 90-luvun puolelta pulkkinen sarjasta. Niin mistä se lähti oikein alun perin liikkeelle? No, meillä oli semmoinen ryhmä Tampereella, joka tehtiin komediaa, monenlaista komediaa, TV-sarjoja, komedioita Juha Jokelan kanssa ja hänen velipoikansa Rike Jokelan, ja tehtiin semmoinen kuin Nahkiaiset sarja, ja sitten me siinä Juhan kanssa oltiin käsikirjoittajaryhmässä, ja Juha sit teki siinä enemmän töitä, ja sitten mä aloin tuottaa siihen tavaraa, ja me huomattiin, että meillä on aika samantyyppinen toi huumori, ja aika tällainen poikki ja pino roisi meininki, niin sitten me löydettiin toisemme ja alettiin tuottaa kaikenlaista materiaalia. Sitä tuli hurjasti, me tehtiin semmoinen remonttisarja tuonne TV2, joka myöhemmin ehkä esitettiin kai se telkkari 2. Kyllä mä muistan, että mä olisin semmoisen nähnyt. Joo, just joo. Mä olin siinä viidessä osassa käsikirjoittamassa mukana silloin ja tällaista. Oli siellä muutakin tavaraa paljon, mutta pulkkinen tuli tavallaan siinä voisiko sanoa, että vahingossa, että me tehtiin kyllä sketsejä ja pulkkisen piti mennä radioon ja tehtiin tällaista vähän niin kuin englantilaistyyppistä maailmaa rakennettiin, että sketsit on hyviä. Silloin se 80-luvulla oli aika paljon tuli englannista tavaraa ja John Cleesea ja tällaista ja Hyväkkäät ja mitä niitä nyt oli sitten 70-luvulla ja tämmöisiä sarjoja mulle ja sitten sen pohjalta niin jotenkin innostuin siitä sketsihommasta ja tosiaan sitten kun Juhan kanssa alettiin löytää toisiamme, niin sitten niitä kirjoitettiin niitä sketsijuttuja ja päästiin sitten siihen vaiheeseen, että tosiaan kun meillä on tämä remonttisarja, niin mentiin sitä esittelemään Neloselle ja sen jälkeen Nelosella sanoi, että okei, tämä on ihan ok. Sitten mä kysyin, että tykkäisittekö te sketsisarjan jutusta. Sitten joo, pistäkää paperi, tuokkaa tänne, että minkälaista tulee. Niin mä sanoin, että se on turha ehkä niitä näyttää, että eikö me voitaisiin kuvata saman tien, että jos annatte vähän rahaa. Niin. Sitten sanoi, että okei, no kuvatkaa, saatte 10 000 ja sillä me ruutattiin semmoinen 20 minuutin jakso, joka kuulemma räjäytti pankin heidän jollain koulutuspäivillä sitten bussiin olivat laittaneet pyörimään se menomatkalle. Ja siinä oli ensimmäinen sketsi, oli semmoinen kaveri nukkuu tyttöystävänsä kanssa huoneessa ja sängyn päästä nousee hänen paras ystävänsä, joka sanoi, että paneetteksi. Toivi tälle kerrottu. Joo, kyllä. Me sytytään tähän saman tien. Okay. Mikä on niin kuin noista vanhoista sketsijutuista, niin se lempisketsi, mitä sä oot tehnyt. Mikä on se ykkössketsi sun mielestä? Haluaisikin tehdä. Siis näytellään, joo. Niin, näytellä. No, en mä tiedä, kyllä se Osmohan syntyi niin kuin ensimmäisenä ja se oli aina heti valmis. Että siinä mielessä se on kauhean mukava tuttava, että sen kanssa on aina niin kuin lepposaa tehdä. Että sitä syntyy edelleenkin aika sillain kivuttomasti. No, pulkkinen tietysti, se oli aika pelottava hahmo, koska se oli aika kaukana mun omasta
hapit jotenkin jossain mielessä. Toisaalta taas mä oon aika sellainen pohjoisen lähiöiden kasvatti, että kyllä mä siellä sen ymmärrän sen maailman täysin, mutta en mä osaa sanoa, että kopio vastaavaakin on kiva tehdä, että kaikki nämä vanhat on aika kiva vetää kuitenkin tänäkin päivänä, ja ne tuottaa uutta matskua, niin mikä ettei, että siitä vaan. Miten nyt on Pulkkinen sarjalle ja formaatille kuuluu? Nyt sä teet sitä Pulkkinen live-rundia. Kuinka monessa rundi tämä on nyt Pulkkinen liveä? Tämähän ei ole eka kerta, kun sä tätä teet. No mä tein silloin 2000-luvun alussa tehtiin sellainen, jos oli bändi mukana, iso bändi, meillä on 9 hengen bändiä siinä ja näin. Ja Tuuri Kilpeläinen laulo Elvistä väliin ja mä vedin sketsejä väliin ja me kierrettiin jonkun verran Suomeen, oliko meillä 10 keikkaa sen, kaikki isot festarit ja juhannukset, Raumanmeren juhannukset ja sillä lailla. Toni Halme oli vielä spiikkaamassa sillä lailla, että hän ei ymmärrä, mitä sä uskallat mennä tuonne yksin lavalle tuommoisen hahmon kanssa. Mä sanoin, että hahmo aina hyvä turva, että kyllä sen pohjalta. Mutta joo, tosiaan se oli eka, ja nyt tää on niinku oikeastaan ensimmäinen tämmönen, joka on niinku, tämähän on esitys tavallaan, jossa on niinku kaari, ja tämä on niinku tiukka esitys, että siinä ei niinku tavallaan on siinä sitä vuorovaikutusta yleisön kanssa, mutta enemmänkin se on kuitenkin se, että me ollaan niinku näyttelijä kollegan kanssa siinä näyttämöllä, ihan niinku teatterissakin, mutta se, että se on niinku show-elementit, että se sketsit on omia paketteja, ja sitten myös sketsejä näytetään videolla, että se on ihan uusi formaatti tavallaan tälle Pulkkiselle. Joo. Sun vastanäyttelijä siinä Teemu Koskinen. Kyllä, katsotti, niin mistä tuli Teemu Koskinen? Ja nyt tulee se kysymys, mitä sä varmaan pelkäsit, että missä on Virmavirta? Missä on Virmavirta? Että miksei Antti Virmavirta tullut tästä alkuperäinen Pulkkinen sun Aisa-pari niin mukaan tähän rundille? No ei Antti halunnut. Siis sanoi, että eihän jaksa sitä tehdä. Sitten se sanoi, että hän on liian vanha siihen Saulin rooliin. Hän näytti. Mä sanoin, että sä näytät kyllä ihan Keith Richardilta, mutta ei se haittaa. mutta sitten se oli sitä mieltä, että joo, että aikansa kutakin. Pitsit on vedetty ja naurettu läpi. Ehkä se mietti näin. Mullehan se on vähän eri, kun Anttihan tuli niinku koekuvauksista ja mä oon käsikirjoittanut ja tehnyt ne kaikki hahmot, niin ei se mulle sillä lailla. Totta kai siinä oli monta vuotta oli sillä, että mä en niin jaksanut sitä tehdä, eikä paljon sitä pyydettiin, mutta kiinnostusta ei ollut sellaiseen niin tavalla vetää sitä, että se tuntui lämmittelyltä, mutta ei se nyt tunnu, että mä en tiedä mistä se johtuu, että niin kyllä tuottaa matskua, niin ei niitä on kiva vetää, ja Antti varmaan ajatteli, että Salmen kanssa alkaa taas, että hänellä oli tapanakin, kuvattiin, niin laput jäi aina siihen, kun päivä loppuu, että terve! Niin. Että kyllä se me jäätiin Juhan kanssa pähkäilemaan seuraavan päivän matskuja, että kyllä se on Antti on työmies. Niin, ettei ole kumminkaan mitään riitoja, että olette ihan väleissä. Ei meillä pitäisi olla riitoja. Pitäisi ainakaan olla. No mistä tämä Teemu Koskinen, joka nyt siis, ja Miskakin sanoi, että muistuttaa etäisesti Virmavirtaa kyllä tässä showssa, mitä hän oli katsomassa, niin joo, mistä Teemu hyppäsi tähän kelkkaan mukaan? No Tampereelta. Teemu on Tampereen, mäkin olen nätyn miehiä, että siinä mielessä tuttu. Jotenkin symppaan nätyläisiä he jostain syystä, että mutta se itse asiassa oli mulle vähän niin kuin, miten se nyt sanoisi, vahinko, koska tytär sanoi, että tämä Teemu Koskinen on aika pitkä mies, että olisiko tämä hyvä. Mä sitten kokeillaan, koekuvataan ja sillä lailla. Ja Teemu tavallaan, hän oli niin kuin ottavainen niin sanotusti, että hän halusi opetella sitä, että sehän on oma lajinsa tehdä komikkaa tollaan noin, että totta kai ne, että ne hahmot on silloin jo olemassa olevia, niin on vielä vaikeampaa jotenkin hypätä siihen, mutta samalla siinä on se mun tavallaan se oma klangi, että jokainen hahmo on oma maailmansa, että sillä lailla mä sitä olen rakentanut niitä hahmoja, ja myös nämä antihahmot on rakennettu sillä lailla, että mä oon puhunut ne tavallaan eteen siihen, ja sitten ne on nauhoitettu, ja sitten on kirjoitettu ja stilisoitu, että tavallaan mä oon näytellyt molemmat roolit sillain jo alun perin sillain niin kuin siinä käsikirjoitusvaiheessa, että niin ja tietenkin Juha on antanut siihen oma aika paljon tällaista rakenteellista juttua ja tällaisia aiheita ja tällaisia, joista mä sitten on taas muokannut sen hahmon maailman mukaisia juttuja, että niin Teemu oli halukas tuleen tällaiseen prosessin projekti, tämä on niin kuin, se on niin kuin iso kakku, mutta hän maltto kuunnella mua ja sitten
kyllä mä kuuntelen, että mä huutan sillä näyttämällä, että näin pitää tehdä. Mutta ei sentäs, kyllä meillä hyvin menee. Että. Niin Teemu, onko Teemu ollut vanhan Pulkkinen-sarjan fani, että on, tietää jotain, että mihin hypätä, että oliko mun hahmot mielestä tiedossa ja muuta, että mitä tässä nyt haetaan? Kyllähän tunsi sarjan täysin, että ei siinä, siinä ollut mitään, mutta ei se ei kuitenkaan näy, se ei niin kuin matkimalla se ei tuu, että se, sitä kautta se pitää niin kuin tavallaan itse löytää se hahmo ja aika paljon mä sitä ohjasinkin kyllä. Sä teet nyt Pulkkinen live-rundia, me juteltiin siitä just äsken, kyllä, pitkätkin jo setit. Ja meinaatko, että Pulkkinen tekee paluun tuolle ihan televisioon, valkokankaille? Tuleeko täyspitkä elokuva? Mitä tulee? Ei niin, ole vielä, kaikki on auki. Kaikki on auki. Joo. Nyt olisi hyvä ponnistaa, kun on vähän vedetty tässä. En mä tiedä, en mä ole miettinyt semmoisia. Tätä on kiva vetää livenä, että pitää katsoa sitten, että jos se synnyttää jotain, niin sitten mennään eteenpäin. Mutta tämä nyt on oma juttu. Se, ja näitä nyt on tässä näitä livejä, sitten syksylläkin on vielä, että kyllä me tehdään tätä, että jos tulee jotain, niin sitten pitää vaan miettiä ja neuvotella, katsoa, tuleeko hyvää matskua aika. Siitähän se on kiinni, että pitää olla sillä jotain sanottavaa. Niin. Mitä luulet, että elääkö toi Pulkkinen niin sanotusti ikuisesti, että niin kauan kuin sus henki pihisee, niin Pulkkinenkin on jollain tavalla ainakin jossain julkisuudessa? Se voi olla, en mä siitä irti kyllä koskaan pääse, mutta kiinnostaako sitä tehdä, niin sit se on taas aina sen hetken juttu, mutta nyt tuntuu, että mikä ettei. Että vielä jaksaa 10-20 vuotta tehdä putkeen. Onneksi mulla on muitakin töitä. Joo. Sä oot kumminkin tuommoisia niin sanottuja vakaviikin rooleja tehnyt ainakin Pirunpeltoa ja Kylmäverisesti sinun ja mitäs niitä elokuvia täällä Pohjan tähden alla elokuvassa olit. Niin kumpi, se klassikko kysymys, kumpi on niinku, onko se komedia vai draama, mitä sä mieluummin teet? Kummassa oot niinku, kumpa teet mieluummin? En mä sitä osaa sanoa, että kyllä mä luulen, että mä oon aika pitkälle kuitenkin vaan semmoinen koomikkohenkilö, että kyllä se niissä mä varmaan saan niin ehkä paremmin esille sellaista omaa maailmaa, tai siis omaa, mä puhuin jo äskenkin maailmasta, mutta kuitenkin se, että sitä mun ominta sisintäni, niin se komediassa mä jotenkin, mun ei tarvitse niin jotenkin lähteä ponnistelemaan sitä, että siinä on aina kaksi tasoa jotenkin puhun, mutta draama on aina sitten, se on aika, mulle se on vähän sillä ehkä, se on tavallaan, se on enemmän kipupiste hommaa, että mieluummin tekee komikkaa kyllä, näin jos nopeasti ajattelee, mutta mikä ettei sitten, jos kyllä mä voisin jotain Shakespearea vetää, että mä tykkään, että nekinhän on aika monitahoisia ja syisiä ne hahmot, ettei ne pelkkää tuskailua ole, että, tai aina jokaisen repliikkiin sisältyy monta erilaista tasoa, mutta niin komikka on nyt se, millä tässä potkitaan eteenpäin. Tuokseen kumminkin nuo vakavatkin roolit semmoista tavallaan vastapainoa, mistä moni puhuu, että pakko välillä päästä niinku tekee vakavaakin roolia, ettei vaan ole se pelle ja aina pitäisi nauraa. Ja sekin on aika raskasta loppujen lopuksi, että sä oot se, kenelle nauretaan, jos sun pitäisi tuottaa ja olla hauska ihan koko ajan. Niin onko se jotenkin helpompaa olla vakavampi ihminen niinku henkisesti? Nyt mä mietin. Nyt kun sä sanoit, niin mua alkoi hirveästi tuntuu vakavalta. Että jos ei sitä ottaisikaan niin, että se on joku tehtävä, että nyt pitää olla vakava, vaan niin olisi niin tavallaan, niin varmaan tulisi hirveän vakavaa tavaraa. Kyllä. Ehkä se on vastapaino. Niin, onko se niin helpottavaa, että ei tarvitse aina keksiä ja yrittää olla hauska? Vai yritätkö sä olla hauska vai oletko sä aidosti hauska? En mä tiedä. Siis. En mä osassa. Sitä on vaikea sanoa. Ehkä komikkahan on sellainen, monesti sellainen keino tavallaan katsoa ja selvitä maailmasta eteenpäin, että kai se ei sitä, ehkä sitä ei voi kuitenkaan valita, että se on niin kuin tavallaan niin tällainen. Ja nauru pidentää ikään. Niin. No joo, muut saa nauraa, itsehän sitä on aika vakava sitten kuitenkin siinä tilanteessa. Niin loppujen lopuksi. Joo, sitten on Miskan 5 sekunnin haaste tähän loppuun. Selitäs, mistä on kyse. Joo, eli meillä on täällä tosiaan käynyt näitä vieraita enemmänkin, ja meillä on ollut tämmöinen kiinteä osio tässä näin, eli täällä on tämmöinen 5 sekan haaste, ei tarvii sille jännittää jo oikeita eikä vääriä vastauksia, mutta tosiaan 5 sekkaa niin kuin aikaa vastata, tämmöinen ääni lähtee päälle, ja sitten kuuluu
bling. Ja tähän 5 sekuntiin niin saa se vastaus sitten menemään. Aha. Ja tässä on näitä 7 tiukkaa kysymystä täällä näin. Tämmöisiä ei niin vakavia, mutta joo, lähdetään liikkeelle, niin saat tästä näin niin kuin ensin maistia sen. Eli mihin tosi TV-ohjelmaan osallistuisit? Tämä ruokaohjelma, missä saa tehdä ruokaa. Neljän tähden joellinen on varmaan se. Eka, mikä tuli mieleen. Seuraava. Maailman paras biisi. Terve to heaven. Hei, mulla on sama. Oho. No niin. No, aika kova. Pontetaan saman tien. Joo, sama. Se on varmaan aika monella muullakin sama. Joo. 3 asiaa, mitä löytyy vessan kaapista. Parta, kone, hammastikut ja... Ei ole harjaa. Hammastikuilla niin, pesät hampaatikuilla. Niillä voi vetää. 4. kyssäri. 3 asiaa, mitä kaipaat lapsuudesta. En ainakaan optimisti jollain, mutta lennokia. Sitä. 3 parasta piirrettä sinussa. Kuuntelevainen ja hymyileväinen. No ne 2 ainakin, joo. No 2 tuli, joo. Jos saisit valita kenet tahansa näyttelijän live-kiertueelle, niin kuin Aisa pariksi, niin kuka se olisi? Virma. Terveistä. Teemu Koskinen. Hänelle terveistä sinne. Ja sitten viimeinen. 3 parasta nettisivua. Nettiauto, nettivene ja nettimoto. Tämä oli ensimmäinen, joka päästä 5 sekunnissa. Niin, varsinkin nuo miehet on kyllä jotenkin takertelee tuossa, että mitä tulee sanoa. Kyllä, niitä vähän tuppaa jännittämään. Eka kerta, kun tuli 3 jopa. Kyllä. Hyvä homma. Normaalisti jää siihen yhteen. Sitä miettii semmoinen 4 sekkaa ja sitten vastaa Iltalehti. Tai Facebook. Niin, joku muu. Joo, kiitos Jari Salmi. Oikein hyvää rundin jatkoa sulle. Kiitos. Ehkä nähdään siellä. Miska kävi jo. Mun vielä pitää käydä siellä. Sun pitää käydä tempasessio. Joo, meillä on Facebookissa tosiaan lippuarvonta, 4 kappaletta lippua tähän Pulkkinen live-rundille Helsingin Apolloon. Niin käy tykkäilemässä, niin voit voittaa siihen liput. Kiitos tästä Jari Salmi, tämä apulantaja Armo. Kyllä, nyt ottaa sen ytimessä.